Tämän päivän projekti. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Tää on aika hienon näköinen. No. Näyttää joltain metrilakulta. Toinen samanlainen. Tämmöset. Olisiko uudet sokat? Yeah. Mä just hävitin tosta vasemmalta puolelta ihan sokan. Mä etin sitä kuupeisesti ennen tätä nauhoittamista, mutta täällä on uudet sokat. Toinen asia, joka mua askarrutti kovasti tänään työpäivän aikana, ei ole tää Driftshopin skraba, vaan se oli jarruputkien kiinnikkeet. Sitten mä sain tän paketin ja täällä on näin monta kiinnikettä. Sehän on aika hyvä. Tästä voi päätellä, kun katsoo tänne, ettei meillä ole jarrulinjoja. Sitten me voidaan päätellä tästä, että nyt meillä on. Eli tää menee tonne noin. Sitten tää vedetään silleen hienosti täällä konehuoneessa. Saadaan linjat. Eli Driftshopilta teräspunnoslinjat joka nurkkaa. Tää oli nimellä ABS Delete Kit. Koska meillä ei ABS tuu, niin mä ajattelin, että miksei tää maksoi jonkun 100 tai jotain. Niin. Mut tänään laitetaan nää kiinni. Suunnitellaan vähän, miten ne nyt vois mennä. Okay. Tarkku. Toi pitää ainakin kiva ääntä. Onko sepä? Tää kirjoitti niinku tää mun maalle ihan paskaksi ja sit tää loppu akku. Tää istuu aika hyvin. Eihän se tarvii mitään kaadua. Niin, mä olin just sanomassa. Nyt pitäis mittaa. No ei mitään nauha. Otetaan tää nyt pois. No näytä paljon. 90 milliä. Kato, tosta näkee vielä. Aika lailla tasa. Joo. No nyt mennään tilaan. 90 milliä paljon se tuumissa, ihan liikaa. Meillä puuttuu tuolta ABS-yksikkö, jonka takia se on jouduttu korvata näillä hienoilla punaisilla Driftshopin letkuilla. Eli ne tulee menemään suunnilleen noin. Sitten se tulee täältä. Tulee täältä pihalle ja tästä jatkuu linja sisäkautta taka-akselille. Ja se miksi me laitettiin ne nyt kiinni johtuu siitä, että me vetetään tänään tämä tonne paikalleen. Ja miksi ihmeessä me laitetaan nyt jo toi möhkäle tonne paikalleen. Syy on täällä. Eli mun rakas kuvaaja osti mulle joululahjaksi tällaisen. Tämmösen. Niin kuin tästä johtomäärästä voi päätellä, meillä on hiukan tekemistä. Ja mikä parempi tässä joulun alla on, kun johdoittaa tätä meidän moottoria. Eli meillä ei tule periaatteessa mitään vakiosähköjä. Koko moottoria tulee ohjaamaan pelkästään tämä purkki ja tämä johtosarja. Ja korille tulee sit tosi yksinkertaiset sähköt vielä erikseen. Mutta ajattelin, että se olisi paras juttu tehdä tällä hetkellä konepaikalle, katsoo johtosarjaa kuntoon. Aiheena tänne rupeaa turvakaaria ilmestymään tänne sisään. Niin sit se on vähän off limits. Tää auto. No takakaaret me mitattiin, että minkä kokoiset tarvii. Että saadaan tämmöstä miehekkään kokoista kromia ensi kaudeksi alle. Tähän olisiko ollut 10 sentin kaaren, että saadaan pikku tug fitmentti. Mutta pidemmittä puheitta ruvetaan laittaa tonne. So little did you know that on the day I fold, I'ma dig it.
puretaan nää näin. Narmutetaan mahdollisimman vähän meidän uutta hienoa konehuonetta. Se voitais pelottaa eniten. Nyt mä naarmutan. Kutittava juttu. Poistuu. Tää on helpompi irrottaa. Se on vaikea. Kaikki irtoaa aika helposti. Ole hyvä. Ota. Kickflip! Voit sen poseeraa. Laitetaan poikasen tunneen. Niin, tästä olisi tullut hieno, kun sä olisit vetänyt sitä se halaa sitä no, nyt ei tarvi enää. Kato sit sen verran lähellä, että sä oot valmis ottaa kiinni, jos sitä mennään asuun. Kun mä ajattelin vaan katsoa, kun se raapii tuota maalinpintaa, ollaan hiljaa. Se ois siellä. Yksi naarmu tehtiin, mut me ei kerrota minne. Niin. Katsotaan, huomaako sitä kukaan ikinä. Sitten kukaan huomaa, niin sitä ei myöskään oo. Suunnitteluvirhe, kun ei ollut tunkki valmiina niin kuin laatikon kannakkeeksi. Ei ollut tunkkia valmiina, se oli vähän huono. Muistaa sit ensi kerralla. Bilten moottori. Työnnetään tää jonnekin mäkeen. Need to slow down. Fucked up bubbles, Annie in the back now. Girl, you're talking too fast, need to slow down. Tears coming out my eyes. Thinking. No niin, morjes, olisi taas yksi päivä Nissanin parissa. Ja tänään meillä on sellainen tehtävä, että meidän pitäisi saada tän EcoMasterin johdot vedettyä suunnilleen omille paikoilleen. Mulla ei ihan kaikkea kutistesukkia yömässä vielä oo, mut katsotaan vähän, että miten ne menee paikalleen. Eli vähän enemmän niinku ihmetellään tällä kertaa vielä. Ja sit vasta ruvetaan tekee. Mutta tääkin on mulle ihan uusi aihe. Mä en oo ennen johtosarjoja juurikaan tehnyt. Sähköhommia on kyllä, mutta johtosarjoja en ole juuri tehnyt. Niin katsotaan vähän, että mille antureille vedetään mitäkin johtoa ja kuinka paljon. Mutta mä nyt yritän hahmotella paikalleen ne tohon, niin katsotaan. Niin kuin näkyy, sieltä ne johdot tulee. Ja tätä on aika paljon tätä johtoa, että tässä voi olla, että tässä mulla hetki menee näitten järjestelyssä. Mutta ideana siis on se, että otetaan tosta ne ja nostetaan tätä kautta tossa alla. Ja tosta lähtee yksi sarja ja tonne lähtee toinen. Ettei nyt oo mikään tukkedi, mutta semmonen siisti ja simppeli. Mieluiten semmonen huoltoystävällinen. Lähdetään kattoo vähän omille paikoilleen noita johtoja, että saatais semmosia kimppuja niistä, niin se olisi vähän selkeämpi. No niin, terve taas. Eilen mä en enää loppupäivästä kuvannut. Mä en muista mitä mä viimeksi sanoin, että mä teen. Mutta kaikki mitä eilen pystyi tekemään on tehty. Eli mä oon kattonut tänne kaikki piuhat suunnilleen paikoilleen. Tässä nyt on vähän auksilähtöjä vielä ja täällä on noita analogijohtoja. Siellä on lambda widebandin johdot tässä. Tänne tulee, tässä nyt koppa päällä, mutta palajohdot, suuttimen johdot. Tää on tälle VCTlle tää auksi 6, se tulee tohon. Mä vähän merkkasin näitä kassijohtoja jo, että no ne itse asiassa tuleekin täältä imusarjan alta. Eli tässä oli niin paljon selvittämistä aina, että mikä menee mihinkin, niin mä en paljon kuvannut. Mutta aika nätisti ne rupeaa löytää oman paikkansa. Täällä on arvioitu tää ekun paikka tälleen.
Et varmasti riittää, niin mieluummin kieputtaa sit sitä tonne. Nyt mä toin mukana niin aika paljon uusia tarvikkeita, mitä multa eilen puuttu. Täällä on vähän liitinkoteloa noille pakkipuolille ja tää mun pitikin testata tämä. Testataan käykö meidän liiti. Mä tilasin tälleen lonkalta tää. Sopiks se sinne? Kyllä vähän näyttäisi, että sopii. Mut joo, tässä on nyt niin paljon kaiken näköistä hommaa ja projektia ja muuta tehtävää, että mä yritän mahdollisimman ripeästi tätä autoa koko ajan tehdä ja joka päivä jollain tavalla edistää, mutta se ei aina vaan ole mahdollista. Mut tehdään taas tänään mitä keritään tehdä ja sit jatketaan siitä huomenna. Ensi viikon mä oon töistä vapaalla, mutta mulla on muita töitä joka päivälle, niin katsotaan kerkitäänkö kuinka paljon tekemään, mutta tärkeää olisi saada nyt nää sähköt tehtyä ja valmiiksi, niin pääsis taas muihin juttuihin. Takakaaret itse asiassa tilattiin Jenkeistä. Tilattiin mun ja Katariinan autoa. Saadaan vähän leveämpää, niin mahtuu noin kromikiekot sit ole siellä ja Katariinan autoon mahtuu sitten vähintään yhtä. No itse asiassa aika samoilla spekseillä takavanteet meidän molempien autoissa. No on aika samoilla spekseillä etuvanteetkin kyllä, mutta siinä 4-kutosessa, siis remmi ahdettu 4-kutonen, siinä on nyt M3 keulan osat ja vähän muuskin lippaläppää ja tulee leveätä takakaarta, niin saadaan vanteet mahtuu. Mut ruvetaan nyt tää hölöttäminen ja ruvetaan tekeekin jotain. Niin eli mä otin tohon pihalle ja mä ajattelin, että mä rupeen sukittaa sitä jo joistain osista. Sitten mä tajusin, että mut puuttuu muutama virtajohto vielä, niin vedetään nyt takaisin tohon noin ja laitetaan paikalleen ja katsotaan, että miten nuo virrat menee. Eli tosi hyvä. Pakko myöntää tälle ensimmäistä kertaa kunnon johtosarjaa tekevänä. Tää homma menee niin kuin näin. Mä vedän jonkun johdon tonne. Sitten mä joko ajattelen, että hei, tämähän voi tehdä järkevämmin näin. Sitten mä puran ja teippaan. Tai sit se menee niin, että mä oon silleen, että ai niin, toikin pitää vetää tonne. Tää menee niin kuin silleen, että 2 askelta eteenpäin ja 1 aina taaksepäin. Mut ehkä se on ihan ymmärrettävää tälleen, kun tekee ekaa kertaa. Kohta rupeaa olemaan piuhkainen. Nyt näyttäisi olevan 5 kappaletta Puolan johtosarjasta tehtynä. Eli uudet liittimet, kun näissä oli. Ei jaksanut näitä uusia käyttää enää. Tää on aika yksinkertainen prosessi, kunhan tietää, että mihin napaan mitäkin laittaa. Mulla on tässä viimeinen vielä jäljellä, niin mä näytän vähän, että miten tää luonnistuu. Eli ihan ensimmäisenä klipsi täältä veke. Noin. Sitten otetaan meidän keltainen tutti. Tuolta meidän liitinpussista. Se tonne piuhaa. Tossa nyt ei mitään epäselvää varmaan oo. Tätä meidän pinni. Ja mä suosittelen Molex-pihtejä tähän. Niitä nyt ei ollut saatavilla tähän tää. Mä oon se joskus ennenkin näin tehnyt, mutta tää ei oo kauhean hyvä ratkaisu. Tärkeintä tässä jutussa on se, että toi johto ei pääse täältä liikkumaan eikä pääse pihalle. Ja sitten tässä vaiheessa kannattaa varmistaa, että mikä johto on kädessä ja minne se halutaan. Nyt mä tiedän, että se halutaan tähän ykkösnapaan. Niin. Noin. Sitten tää meidän tutti vaan tänne. Noin. Ja sit sama prosessi vaan 3 kertaa vielä. Ja nyt kun meillä on nämä kaikki pinnit täällä ja oikeassa järjestyksessä, niin ei muuta kuin tää meidän liila ihmejuttu takas tonne. Noin. Siinä on valmis liiti. Ja nyt meillä on niitä 6 kappaletta. Nyt ruvetaan sovittaa niitä tohon. Ja sit mulla on tässä. Käytetään tää vanha liitin, niin saadaan sit erikseen toi puolien johtosarja irti. Ja liitetään tää sit näihin. Kerkisin tossa tehdä pari testiversioa
että mä nyt ihan itteeni nolaa. Eli tohon olisi tarkoitus tohon tulipeltiin tulla toi liitin, että saadaan näistä erillinen sarja. Ja tämä justiinsa mittasin nyt, että se on tohon nelospytylle erittäin hyvä. Ja vedetään spiraalille tää ja sukka päälle, niin laitetaan se noiden muiden jatkoksi. Tää on semmoista näpertämistä, ettei paljon jaksa kuvailla, mutta mä näytän aina progressia välissä. Taktiikka on ollut tällainen. Noin.